mottona viivästä lähdetään, jos vehkeet käy. 9. Artturi Lauranto alias Api. Harrastuksena mitä liian punaiset haalarit. 10. Artturi Uusitalo. Pivopäinen nuori mies. Mottona mieluummin ranskalaiset nakkikioskilta kuin autokaupasta. Sponsorina Mercedes Extra Large moottori ja kikkaliiteri. 11. Tumppi Uusitalo alias Aulis Kotaviikon Viita. Otapa suurestaan, kukaan ei nähnyt tuota heilautalakia. On komea liike. Harrastaa jääkiekkoilua. Kyllä niitä on, ketkä tekee ja laittaa on miehellä mottona. Niilo Mykkänen numerolle 12. Komea on nuori mies hänkin. Hän ei muuten harrasta mitään, hänellä ei ole sponsoreita eikä mottoja. Joo. Mikä tulee 12 jälkeen? 13. Tapion Brudi. On komea nuori mies siinäkin. Hänellä on sponsori. Se on KSK-asennus. Hetkinen, onko sulla jotain mottoa? Hän ei mottaa ketään. 14. Henri Väisänen alias Väisti. Hän on muuttanut Kauko-Aasiasta Suomen Tampereelle ja tätä kautta hän on eksynyt Loimaalle. Harrastuksena ja mottona sääliön sairausta ja pieni kipu kiihottaa. Sponsori KRT Racing. 15. Vesa ja Jari. Eivät ole enää nuoria miehiä, mutta helvetin komeita kuitenkin. Auton numero on siis 15, mottona 15, harrastuksen työnteko ja sponsorina on Mustasaaren Romu, mottona kaasupohjaan Jeesusohjaan. 16. Kauriino ja Kimmo alias Kipinä. Harrastuksena on ralli ja motocross, sponsorina KSK-asennus. Seuraavana jatkumossa